No, se oli siinä. Okei, käydään seuraavaksi vähän tätä asteikkovalikkoa. Eli se on täällä oikealla, missä tällä hetkellä lukee C minor penta. Ja sieltä voi valita asteikon, mikä on käytössä aina kaikilla soittimilla tässä tämänhetkeisessä biitissä. Eli asteikko on se, mikä määrää sen, että mitä ääniä täältä kuuluu. Ja mulla on tässä nyt esimerkkinä, että mulla on tällainen sointuluuppi täällä. Tän kuulonen. Siinä on jotain muita soittimia kanssa. Vähän tällainen köpöjatsi. Ja nyt jos me mennään tänne vähän asteikkovalikkoon, tää C minor penta, niin täällä alhaalla tässä kiissä täältä pystyy näppäämällä suoraan vaihtaa sitä koko sävellajia. Eli jos me nyt hypätään tästä vaikka, niin se koko biisi vaihtui, kaikki soittimet hyppäsi uuteen tuohon G-sävellajiin nyt. Sitten hypätään taas vaikka. Ja täällä pystyy aika hyvin niin kuin vaikka ihan livenäkin jammaille, saa paljon uutta vaihtelua siihen biisiin ja biittiin, kun hyppää täältä, niin heti tulee vähän uusi fiilis siihen mukaan. Ja sitten tässä ylempänä on tämä scale, ja se vaikuttaa myös niihin ääniin, mitä siellä sävellajissa kuuluu, mutta se edelleen, esimerkiksi nyt vaihdetaan, niin se on edelleen tämä sama A, mutta sen A-sävelen sisällä ne äänet vaihtuu, ja se muuttaa vähän sitä fiilistä ja tunnelmaa, mikä siinä on. Jos nyt vaikka hypätään tästä vaikka tonne. Se on vähän hienovaraisempi se muutos, mutta sitten tulee aika siistejä juttuja, kyllä voi löytää aika silleen yllätykselläkin. Tää se menee aika jatsiksi, mutta sitten näitä kun yhdistellään, niin täältä saa aika hyviä tällaisia jameja tehty ihan vaan näitä vaihtelemalla. Vaikka tälleen. Tämä nyt meni, ja hyvä muistuttaa tässä vaiheessa, että itselläkin tämä laitteen käyttö on vielä vähän tällaista kokeilua ja ihmettelyä, mutta sieltä saa aika tälleen, kun satunnaisesti vaan painelee joka paikkaan, niin sieltä voi tulla aika hauskoja yllätyksiä ja tällaisia ideoita, ja niistä yleensä tulee hyviä inspiraatioita biiseihin just tolleen, että vaan lähtee kokeilemaan, painaa kaikkea, yhtäkkiä huomaakin, että hitsi, tästähän tuli aika jännä, kun vähän vaihtoi täältä asteikkoja ja sävellajeja, niin sitten löytyy heti uusi fiilis siihen biisiin. Mutta kannattaa tutustua näihin. Näistä saa hyviä viboja biiseihin.